terve! Tässä on pynää pyjama banaani, tässä on P1 ja P2. Tänään tulee kakkosen vaimo käymään. Terve! Terve! No mitäs kuuluu? Onks vaimo tulossa? Joo. Eikö hyvin? Joo. Mä katson pyjama banaanit, kato. No niin, mennään hakemaan se sun vaimos, kato. Hetki. Eikö se tässä oo se vaimo? Ei, rakas pyjama-banaanini. Herra pyjama-banaani ykkönen. No niin, siellä on Ville vai, eikö pyjama-banaani vaimo, hetkinen. No niin, tässä on maailmas. Jatko! Tässä oli pyjama-Benjamin show.